Hei joo, siitä tulee numeroita. Okei. Yksi, kaksi. No. Toi kolmonen, joo. No. Me vähän eri järjestyksessä tässä äkkiä. Yksi, kaksi, kolme, viis. Toi varmaan kasi tää viimeinen. Joo. Yksi, kaksi, kolme, viis, kahdeksan. Yksi, mä voin näkkiä. Yksi, Joo. kaksi, kolme, viis, kahdeksan. Joo, mä haluan vaan nähdä tätä. Aika jännä. Yksi, kaksi, kolme, viis, kahdeksan. Joo. Koska täällä on yksi vipu sitten vielä, niin mä haluan nähdä, että aukeaks se. Checking. Miksi siinä kestää noin kauan? Ainakin siinä lukee 1, 2, 3, 5, 8. Kato nyt. 8, 5, 3, 2, 1. Toi kolmannen olisi tässä, ei kun toi kolmannen olisi E. 8, 2, 3, 5, 1. Se on 8, 5, 3. 8, 5, 3, 2, 1. Aivan joo, ne on... Ne on. Siis apua. Joo, koska sä katsoit, se oli E, mitä sä katsoit, jos se olisi ollut toisinpäin. Aivan. 85321. 85321. 85321. Pitäis olla oikein. Checking. Joo. Yes. Peilikuva oli. Velocity. Velocity. Okei. Okei, dropper mappii nyt sitten vaihteeksi. Au. Yes. Kolmonen. Kolmonen. Kato, päästiin ekalla hei. Täällä. Mutta olisiko siitä pitänyt nähdä muitakin numeroita kuin kolmonen? Mä en tiedä, mutta kolmonen on eka. Vai onko sitä lisää? Viitonen. Au, ootat siellä. Joo. Ai, apua. Tipahdin vahingossa. Mä tipun väliin. 3, 5. Se oli lähellä. Au. Sä olit... Oi. Apua. Tää on pikkusen vaikea. Ei, väärä suunta. Mä tuun sun perässä. Oli huono nurkka. Noni, just. Tää oli jo vaikeempi. No. Nyt ei pääse pitkälle. Mää! Oikee ylänurkka, ei kun vasen ylänurkka. Okei. Okay. Ei todellakaan. Vasen alanurkka. Joo, vasen ylänurkka on melko huono. Tulee... Sä menit väärään, sä menit oikealle. Nyt! Mää! Mä tipuin suoraan siitä. Mä pääsin suoraan alas. Ai niin, numero. 8. Mutta mä tipuin Elikäs siltikin. 3, 5, 8. Joo. Koita Oota päästä mua. Hupsista. Uff. Suuri koira häntä. Oi. Mitä sä rääkkäät sitä? No. Se oli huomattu. Koitat sä nyt päästä? En. Just näin. Mä ootan. Odottele. Miks mä nyt näin kuolen, koska mä oon yleensä hyvä näissä? Perhana. Käys ripustaa mun pyykit. En mä tuon sun... Ai, kamala. Mä haluun tulla sinne ylös takas. No niin, nyt sitten näin. Mistä sä löysit mukaan suoran reiti? Tästä vasen alakulma. Siinä ihan niinku nurkkaan. Sä näet... Ei vaan, siinä melkein. Sä löydät, näet siinä siellä vettä. Jos sä näet vettä, niin sä tiedät, että siinä on suora. Siinä just melkein. Mutta kun mä törmään noihin palkkeihin, niin se on pieni ongelma. Se on vaikea löytää se oikea suora kohta siitä. Mutta jos sä näet siinä alla vettä, niin sä tiedät, että siinä on suora kohta. Joo. Vettä näkyy kyllä, mutta kun. No voi nyt. Mut kuu. Mä pääsin tän jo kerran. Pääsin toisen. En pääsikö tosta kerran. Niin lähellä, mutta niin kaukana.
Tossa, eikä, melkein. Tää on yllättävän vaikea. Vasen alakulma, niin siinä meet edes takaisin, niin pääset. No, mut kyllä mä menen siinä, mutta kun... Pieniä ongelmia. Ja näiden pieniä. Näiden palkkien kanssa. Ja viimeiseen palkkiin. Nyt! Hyvä, nyt mä TP:n sulle, mä sen pääsen sit tonne. Vihdoin. Kuinkahan monta yritystä meni? Ootas, mä nyt pistän ne numerot tohon ylös. 358. Oota hetki. Älä me. No menit se, et mene. En menny. Au. Huh. Au. Kiitti vaan. Ei. No, just näin. Okei, vasen ylänurkka on huono paikka. Oikea ylänurkka näytti hyvältä. Joo, oikea ylänurkka pääset heti. Ei pääsekään. Ei pääse ihan. Mä en nähnyt tota. Näkö vaan vettä ja sitten yhtäkkiä tuli tommonen. Sä tipuit mun eessä, mä en nähnyt eteeni. Hehehehe. Sun pitää kiertää. Sä pääset vasen alanurkka loppujen lopuksi. Sun pitää mennä eka oikee ja sitten vasen. Ei ku eka oikee ylänurkka ja sitten vasen takanurkka. Joo, sinne mä yritän koko ajan tässä, mutta... niin yes. Lähellä oli. Ja tää on 4. Okei. Okay. Elikkäs 384. Moi. Moi, hyvä, säkin pääsit. Jep. Kiitos. Sitten viimeinen. No niin. Oh no. Wow. Mä en nähnyt mitä siellä oli. No ei. Voi. Joo, mä pääsin ton ekalla. Mutta kun sä näet ton, niin ton on pikkusen vaikee. Joo. Siinä on tasan yksi kolo, josta sä pääset. Pääsitkö sä oikeesti sen? Joo, pääsin ekalla. Miten hitossa? Pidä kursori alhaalla. Sulla on kursori koko ajan ihan alhaalla. Niin sä näet, mihin sä tiput. Katot sillä ihan... Mulla on kursori... No voi. Mä tuun uudestaan. Siis se normidropper-mappi on paljon helpompi. No. Siellä niinku varpaita hipoen meni. No melkein pääsin taas. Ei hyvänen aika. Mä tulin perässä. Ei. Mä annoin sulle boostia. Kiitos. Niin lähellä. Kursorin alla, niin se helpottaa pikkusen. Mä pääsen siihen reunaan nyt. Mulla on kursori tuossa ihan alareunassa. Yes. No niin. Mä tuun vielä. Pääsin vielä uudestaan. No, hei, mikä numero se oli? En mä näe. 3-0. Noin. Täältä. Se oli hyvä kartta. Se oli ihan jees. Sano numero. 3. 35840. Okei. Okay. Mä vein sen taas sulta. Murra. Mä heitän sen takaisin sinne. Mä arvasin, että sä teet niin. Seuraava on Smooth. Smooth Criminal. Au. Mä en päästä sua aika. Noin. Pois siitä. Aa. Hei, tää on se vipu, jonka mä näin joskus siellä aiemmin. Joo, nyt huida mua, kiitos. Älä. Elikkä se on tää. Väärä suunta. Lightning. Okei, kerro sä nyt mulle, mitä mä vedän täällä. Sammutan ne kaikki vaikka. En mä tiedä. Smooth. Kun nää kaikki muut on sammuneena, kun äsken oli päällä nää kaikki lamput, niin nyt on sammuneena, niin sammuta kaikki. Okei. Jos kaikki on oikealla, mä tuun auttaa. Täältä mennään. Naps. Klik. Moi. Meen katto. Au! Et ihan päässyt. Hitto vie. Sätkö mahota? Olipa hyvä vinkki. Vilde, mä en tiedä susta, mut näet sä tässä seinässä mitä? 0. Tässä seinässä. En.
Aa, onko sulla smooth lightningin päällä? Aa. Pistä smooth lightning off, mulla on se vakio. Näin pistä brightness moodilla. Sit sä näet. 12167. Kyllä. Ei, mitenköhän me oltais päästy toi, kun mulla on aina toi smooth lightning offilla. Mitenköhän me oltais älytty se, jos niinku... Aika hyvä. No toi kartan nimi smooth. Muistaaksä sen numero? 18. Mut miten niin? En muista, sano mulle numero, no mä niin, täällä. No niin, sitä mäkin. 18. Ah niin, mä luulin 12167. Laitan sen takaisin. Video settings, smooth lightning, maksimum. Joo, päästiin. Tulee kun ehdin. QR. QR, mikähän sekin on? QR. QR. Ainut mikä tulee tosta on toi... Hei tossa. Piece of code. Toi ainut mikä tulee mieleen on se QR-koodi. Juuri se. Just experience. Sen. Mitä experience? Missä on experience huone? Täältä puuttuu yksi osa tästä nurkasta. Saitko sä sen koodi itsellesi? Minkä en? Tämän. Siellä oli niitä useampia haitellesi. Eiku siis joo, sen sain. Joo, sain. Experience. QR-koodihan se on siinä, mutta... Toi experience-huone ei Hei. Ole selvästikään. Hei. Kato toi toinen. Toi villain. Code merger. Apua. Noi pitää huitua tei. Okei. Okay. Eli piece of code ja another piece of code. Mistä me saadaan another piece of code? Täältä. Ei. Mistä ihmeestä? Smooth. Piece of code. Jossain täytyy olla. Ei, nyt mä jouduin tänne taas. Velocity. Joo. Piece of code. Odotas hetki. Pakko käydä lentämässä. Huijari. Koska experience... Tuon on... Oota, mä tuun nyt takasi. Kamme mode 0. Noni, joo! Niitä alkoi tulla. Kyllä. Kun mä näin, siis siellä spavenaili tota niitä... Kun mä pompin tossa. Siellä spavenaili perälle noita mappeja. Mut mä en tiennyt sitten... Niin. Piece of code. Tuleekohan sitä nyt kokonaan? Experience. Pitääks mun nyt viettää tänne? Ei, kun yhdistiks sä ne koodit? Yhdistin. Hei, tässä kokonainen mulla. Mä tiedän mitä katoo. Kun mulla on... Ootas, missä se skään? Tossa. Niin sä meinaat ihan puhelimella kattoo. Joo. Mutta se näyttää vähän siltä, että se ei toimis, koska siinä on se experience. Toimi. Toimi vai? 23463. No selvä. Aika hyvä. Joo. Kaikkea niitä keksitäänkin. 2-3-4-6-3. Pam. Ja tiedätkö mitä? Mä just huomasin. Noin karkut spavnaa tohon uudestaan aina. Joo niin, spavnaa. Mä oon niitä syönyt tässä pitkä aikaa. Missä? 20. Pixel perfect. Pikselin tarkkuudella. Siinä on kello.
Ahaa. No aloitetaan nollasta. Nolla vie sen tolleen. Nolla on. Ei oo. Nolla ei oo tuolla. Ykkönä. Ykköstäkään ei oo. Ei. Kolmonen. Eikö siellä kakkosta ollut? No on, mutta... No okei, okay, katsotaan kakkonen ensin. Tuossa on kakkonen. Tässä on puolikas. Joo, kakkonen. Kakkonen on kolmonen. 2, 2. Ei ku... Näin. X. No. Toi. Eikö se on... Toi on kakko... Ko... Eikö se on nelonen? On. Mä sanon vaikka kolmonen. Joo. Mä korjasin sen tuohon viimeisen. Kolmonen. Koitettiin jo. Ei mutta... Eikö se ole toi kol... Ei, ei. Oo. No on ihan pikselin tarkkuudella, niin... Joo. Nelonen. Nelonen on yö, ei, ei jo. Oo. Viitonen. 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 Ei oo. Ei. Kutonen. On. Se on kolmas. Joo. Seiska. No joo. Onko se toi? Joo, viimeinen. Joo. Kasi. Kasi on eka. Ysi. No se on pakko olla tällä. Jep. Joo, niin se on. Boing, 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 boing. Toi skanni, jotta oli kyllä ihan hauska. Se oli ihan mielenkiintoinen. Hyvä, jos ei olisi koko ohjelmaa, niin... Niinpä. Mites siitä? Onhan niitä tosi nettiversioita, että kun ottais kuvakaappauksen. Niin. Sano se numero. 89627. 89627. Juoksi. Kiitos. Ole hyvä. Se ei aukea. Siinä menee yhä ka... Joo. Siinä menee yhä ka... Glitch. Mä en pääse. Noin. Hei, mun nimi, mun nimi. Onks mun nimi? Sä oot 9 glitch. 9. 9 glitch. Sä oot 999. Kebab, metre, pepperoni. Hei, nyt sä oot 3. Tuu, hei, muutos. Nyt, tuu tänne. Mikä? Mm-hmm. Aha, tabista näkee. Mikä numero mulla on pään päällä? 9. Mikäs nyt? 9. 3. Ei kun jaa, tässä on tämmönen. Tässä olisi 5. 3. 4. 3, 4. Apua. 2. 3, 4, 2. 4. Elikäs 3, 4, 2, 4. Ja apua. 9, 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 9